No niin, hyvää iltaa. Kingdom Hearts, Chain of Memories. Vielä jatkuu. Olisiko viimeisen kerran? Tää aika loppusuoraan, mutta... Tai näin mä oletan. Oletan se olevan loppusuoraan. Ai vitsi, mä taas käperyn tänne ja hakkaan mikkiä potkista ja... Sieltä mä tosta. Ai ai ai. Mut joo. Kingdom Hearts, Chain of Memories. Jee. En tiedä, mahtaako olla finaalipäivä, mut... Se riippuu ihan... Jos siellä mitään hullua bossi on... Niin saattaa sit olla. En tiedä. Mut ei oo enää monta striimiä ainakaan. Siitä mä aika varma. Aikas vähän miettiin tossa. Miks mä mietin nyt sitäkin, että... Mun chatti on nyt silleen tyhmä, että se katoaa, koska ollaan viimeksi pelattu semmoinen peli, mikä on full screen. Sen korjataan se nyt heti jo tässä vaiheessa. Always show messages. Save settings. Onko chatti mikä on kokonaan siellä? Kai se on ihan fine. Niin, mitä muut mä oon miettinyt? En mä kai hirveästi mitään. Niin, jos vähän miettii noita peliprojekteja, mitä ollaan pelattu viime viikonloppuoltista. Overcooked people, Overcooked 2 pelaamaan. Ja se oli ihan kivan peli. Mut sen triali loppuu, onko se huomenna kun se loppuu? Vai loppuiko tänään? Vai huomenna? Kuitenkin. Ajattelin, että mä en sitä kerkeä millään pelaamaan loppuun, niin mä ajattelin, että mä jätän sitten semmoitteeksi one offiksi. Et en enää jatka sitä sitten, ellei sit joskus tuu halval tonne. Se on nyt jo miinus 50 pinnaa, mutta... En mä tiedä. Ehkä jos on joku 75. Niin ehkä sit voi harkita, mutta tällä hetkellä mä päätin mennä semmoinen one offiksi, että en palaa sen pari ainakaan nyt. Mä harkitsin sitä jo eilen ja... Jos mä sitten eilen ja tänään sitä pelannut, mä olisin saanut ehkä loppuun asti jollain parin tunnin setelmässä. Päätet. Fuck it. Plus mä haluun tän oikeesti loppuun. Mun tänäs mä haluun päästä pelaamaan Bowser's Furya, mä en halua sitä kallottaa niinku... Vaikka tääkin projekti olisi nyt pois alta ensin. Mä en halua ottaa mitään uusia juttuja enää tässä kohtaa. Tuntuu, että on liikaa kaikkea muuta. Viimeksi pääsin tänne. Mikä tää paikana? Castle Oblivion. Tänne tultiin ja tonne pitäisi mennä. Tässä ei ole semmosia väliovivoja ollenkaan. Et me päästään niinku suoraan tonne vaan menemään. Cool. Pakko mulla varmaan tää perus. Riko pelipakka. No, oh, mä en räpyttänyt tarpeeksi. Mä yritin mennä mahdollisen pitkään sen kanssa. Okei. Nyt on hyvä. Lukas, hyvä. No joo, täällä on toinen. Mut joo, tää pitäis olla ihan final stretch, mut miettii jotain Kingdom Hearts 2:stakin. Siin tuli loputon määrä bosseja siinä. siinä pelin lopussa. Hetki, tässä voi escapea. Hyvä, tässä kohtaa tajuta se. Oh god, siellä oli joku escape, missä se lähti. Mä näin kyllä vilahti siellä se escape. Ah, pitää pohjas noita. Okei. Oi pojat. Ei sillä mä oon uskonut, mä oon käytännössä ikinä. Jos mieluusti ottaa kaikki expat koti. Expat ja kortit, jos mä tappeluun joutuun. Hyvä. Tämä ei niinkun mahdollisesti viimeisessä striimissä tajuta tommonen mekaniikka. Se luultavasti kerrottiin. Mä jopa etäistäkään muista, että sun kerrottu joskus ihan yli eka striimissä. Mut en mä se silloin kaikin käyttänyt.
boostaa se nyt on tosiaan ollut, oli se useamman kuukauden tauko. Paljon näitä oikein tulee? Saakeli. Kyllä mun 7 siellä. Kutunen ja... Ah, ne on samanlaisia perkele. Ah, no, 20 sitten ihan sama. Mitä Cloud? Mikä ei tappanut. Hesuu. Noin. Koitetaan edetä vaan sitten. Vaatiko täällä ihan hullu isoja korttilukuja? No ei, ykkönen. Ykkönen riittää, kun taas mulla jossain ihan tasan ykköstä. Siellä on ykkönen. Ja Moogle-kortti mulla on niin pirus, niin käytetään se vaan. Plus saa räähkätä hyviä kortteja. Meillä ei ole varaa oikein ostaa mitään, mutta tässä on myös tää ilmaisen. Ilmaisen packin. Hmm, 8.85. Ja nolla tietenkin, nollat on aina hyviä. Joo, mä en nyt osta mitään, mä ehkä palaan asiaan. Täytyy itse muistaa näitäkin hakkaa. Näitten takia, että saadaan ehkä ostettu jotain kortteja myöhemmin lisää. Ja sitten, katsotaan sitten se meidän pakkatilanne. 925-950. Haukamiseltä tuo nollakortti sinne. Se voisi olla ihan hyvä... Hyvä lisäys sinne. Hetkinen. Mikäs se olika? Siellä on ainakin tuo Lady Luck. Ei se, onko tämä myy? Sen mukaan äsken saatiin. Hetkinen. Ei tää mä äsken saatiin, kuinka parempi? Tässä on parempi CB recovery. Tässä on parempi attackki. Mitä tuo? Ja se just mahtuu. Ja yksi ylimääräinen CB. Hyvä. Alright. 2. Hetkinen. Onks nyt vitsi se, että... Tää kasvaa niinku 1, 2, 3, 4 niinku numeroita tonne asti. Onks se nyt tän jutun vitsi? No, mikäs siinä, ei se mua haittaa. Kyllä kakkonen, siellä olisi kakkonen. Onks jotain, mitäs mulla on useampi tommonen samanlainen kortti? Näitä on 2. Mingling Worlds. Joo, no, vaikka miksei. Kolme. Joo, kyllä se taitaa olla se. Se juttu. Ei tää nyt oo aivan semmo. Se vaan sinne. Oh, kutsken. Nyt tää alkoi oikein kinnovaa. Tulee kesken tommosia perus pelaamisen välin kutsken. Tommosia lyhyimmissä ei tapahdu. Ei vaan okei, toinen tuli varmaan ihan hyvä, että tommosen näytti. Olisi kun mikä... Oh, karka. Toivottavasti buildingia. Genie. Buildingia kuitenkin, toi on ihan fine. Toisin kuin K1 ja 2, joka vitun väliin tulee jotain turhaa kutskeneen. Toi tuli ihan tommosta. Hyvä build-up. Tulkaas tänne alas. Hyvä. No, mä pitää osuut sit, kun toi ei tuu tänne alas. Power.
Noin, mä oon vielä semmonen kanssa. Breikkas, kun sen on perkele. No, ei mitä. Tuo alas. Fine. Rämpätäntä, jos tää on viimeinen. Mikähän sit menee? Oh, tulee aivastus. Oh, Jussi, hyvä ilta. Iso mutenappi tulee. Oh, menikö se ohi? Okei, se menee ehkä ohi. Oh, innoittava tunne, kun meinaa tulla aivastus. Ja sit alkaa panikoja, mä sitten katoo ja sit voi yllättää kohta. Oh, mitäpä Jussille? Miten menee? Joo, hyvin kiitos kysymystä. Täällä päin ainakin. Ihan jees tässä. Vähän on töitä olla, tuli pikku torkut otettu. Torkut ja olisi tehnyt mieli jäädä jatkaakin niitä, mutta päätin tänne viittin, mä eilen nukuin joko päivä. Eilen nukuin joko hemmetin päivän, niin päätin, että en ole tän solahtaa kanssa, mutta eikö päikkäädyksi. Vieläkö sen nukut aina sohva? Ei. Se oli vanhan kämpän juttu. Vanhassa kämpässä tuli nukuttua vallan sohva, mutta no itse asiassa viime yö itse nukuin tuon sohvan, mä nukahdin siihen ja mä eikö on noussut sänkyyn. Se oli eilen noin paikkeista tapahtunut. En mä kyllä täskäänpä sen. Mä oikein niinku yritin opetella itselle nukkumaan tonne. uudet kupiot, joo. Joo, mä oikein opettelen nukkua tonne noin. Niin. Viime yön kyllä itseasiassa nukun kyllä tosiaan sohvalla. Mä vaan siis nukahdin siihen joskus jo illalla, joskus 6 aikaa illalla. Ja sit mä en enää jaksanut nostaa sänkyyn siitä. Siinä jossain vaiheessa, kun mä heräsin siinä illalla hetkeksi. Vuokralla olla. Harkinnut oman ostamista. Kyllä ei nyt varmaan lähiään suunnitelmi. Kyllä mä joskus sain silloin tällöin samutti selailu. Ihan mielenkiintoista kaikkea. Jotenkin ei vaan oo ollut tällä hetkellä niin suurta intressiä kyllä. Mulla on toisinaan käynyt mielessä, että jotenkin se vaiva on siinä sellainen. Niin. Kyllä se semmonen järkevä hankinta on. Just se sitten. No sit se on oma. Mikä on aina oma juttunsa. Ja, mutta tietenkin se, että maksaa vähän niinku itelleen sitä takaisin, eikä maksa vaan vuokra muualle. Onhan siinä se etu, mutta kyllä sit siinä on ne omat juttunsa kuitenkin myös. Että dream olisi saada joku halpa mummon mökki. Niinku lähet keskustaa, mut kaukana ihmisestä. Ja semmonen pieni, missä niinku yhden ihmisen yksin viitsi asuu. Se olisi semmonen the dreami. Olis tilaa. Tilaa paremmin ja muutenkin semmonen mukava. Oma kuitenkin. Tavallaan se olisi hyvä, saisi rahaa kotiinpäin ja eipähän tarvitsisi ajatella, että vaihtuuko omistaja. Ja sit pitää mahdollisesti uutta. Niin. Tampereella kuitenkaan asuntojen hinnat tulee laskemaan. Ei. Ja siis asunto yleensä on ihan niin kuin sijoituksenakin, kun miettii, yleensä ihan järkevä. Vuokraapa on just hyvä, kun ei tiedä milloin haluaa taas vaihtaa maisemaa. Moro, furetti. Se on juu. Muuttaminen on vaan niin persestä, niin ei mielellään vaihda sitä maisemaa kyllä. Siinä on se aina. Itellä on siitä hyvä asema mun vuokraantaja ja mun työkaveri myös.
ihan reilu. Reilu vuokranantaja kuitenkin. Lieksit sais kerrostalon Tampere 1 hinnalla. Joo, toi on noin juu. Toi on noita juu. Sitten kun sekin siinä on taas tietenkin oma hommaa, niin sitten haluu kyllä sit just semmoset. Siihen haluu sit kans olla. Kyllähän niitä aina myydä voi toki, mutta siinä on taas sit oma vaimansa, niin mielellään sitten tekee kerralla semmosen kun haluu ja semmoset paikasta kun haluu. Ei oo ihan niin pieniä päätöksiä kuitenkaan silleen. No. Se on niin paikasta kiinni. Jep. Se on tiiäks, just sanoin äsken, että silloin tällä ihan huvia urheilun vuoksi katsellu jotain asuntojuttu. Just niinku siis niin yleensä tulee katsottu, jos on oma kotitalo ihan vaikka ei oo todellakaan semmoista tarvetta. Mutta just aina kun niitä selailee, niin on aivan vähän semmonen, että tää on tosi kivan näköinen, vaikka edellä ei oo mitään niinku aiota hankkiista, mutta silti niinku kattoo se vähän semmotti, tää on tosi kiva, mutta siinä on toi yksi pikku vika, niin en mä kyllä tota ottais. Siinä on aina semmonen vähän asennessa. Uusi kavere. Hello. Kaveroisten rintamiestolla on ihan lähellä Joensuun keskustaa. Loppupelissä aika hyvä koti. Joku pari kisaa keskusta ja kokonainen talo. Joo. Se on juho. Kyllä siis noin. Somerolki on vielä vähän järkevissä hinnoissa noin. Ja yksi mistä saisi aika järkeä vähentää, että mikä on tässä lähellä, niin Salos olisi ihan kiva. Kivat paikat. Siellä on tällä hetkellä aika suht halpaa. Plus siellä on hyvät yhteydet muualle maailmaan. Toisin kuin Somerol. Siellä on näitä juna-asema. Se vaan sitten taas kun... Se on taas se tietyn hintainen se... Talo tietenkin, mutta sitten pitää muistaa, että siinä tulee muitakin kuluja, kyllä sitten saa elämisen kuluja, kyllä sitten samalla nekin sitten nousee. Siinä on paljon juttuja, mitkä jänskättää aina. Huomenna, jos kun ollaan Nintendo Directia tiedossa, joo. Vai oliko se huomenna vai oliko se ylihuome? Mitä mä katson, se oli 18 päivä. Ihan sama, kuitenkin semmonen on jo tulossa. Lupailtiin vissiin jotain isoa. Mä en lukenut sitä, mitä ne on lupailu. Mä näin jonkun YouTube-videon titleen. Big Direct Coming
Omakotalo on vähän eri juttu kuin... Joo, niin on, niin on, niin on. Se on tietenkin. Se on tietenkin. Mä en kyllä enää kerrostalo halus, mutta... Se olisi vähintään rivi. Vähintään rivari. Varmaan suurissa taas smashia, kun se erikseen mainti aivan joo. Voi hyvin olla joo. Hei, siisti kyllä. Saadaanko uusi hahmo kenties? Tai siis ilmoitu, että uudesta hahmosta. Tai teaseri tai jotain edes. Ysi. Olis ysi ainakin Moogleissa. Entä toi? Kutskene. Lisää puun tappia. Akseli. You're a fool among us. Ei tule among us mieleen. You're a fool among fools to show your face here, traitor. Oho, se on impostori. Heitä Akseli tuuli aukko. Traitor, I don't know what you are talking about. Why did you let her go? You and your cursed meddling. He was ours. The Keyblade Master could have been our slave. Right, your big plan. You use Namine to rewrite Sora's memory piece by piece. He becomes her puppet. Then using Namine and Sora, you and Larksene overthrow the organization. Did I get it right? Cause that would make you traitor Marluxia, not me. But you eliminated Vexen. Yeah, come to think of it. So what? All I did was weed the garden. And I had to be sure you two trusted me. Otetaan Akselin tota... No joo. Okei. Okay. I see a double agent. You have been investigating our conspiracy from the start. Moving on, I believe you ordered me to rid us of our traitors. I always follow orders, Marluxia. Save spotti tänne. Mikä ettei. Ei tarvi juosta niin pitkää matkaa, jos tuntuu siltä. Vilkas taas mappia. Ei oo enää montaa huonetta jäljellä. Toki tuollakin on huoneita, jos mä tonne haluan mennä tutkimaan, mutta... En mä oikein näe syytä. Okei, nolla. Siellä on joku nolla. All Might Darkness, Looming Darkness. Heitä Looming Darkness, miksi ei? Ai kun niin joo, tietenkin tähän kiertää. No niin, tosta ainakin vaan pari vuotta toki. Joo. Älkää tulko. No, se osui siihen. Sen taakse. No, meni nyt ylös. Tuu alas. Kortit on valmiin sieltä. Here.
Mikä leijuka? Vahingossa se mitä? Tuolas? Ei se. No. Perklenny. Ihme. Noniin. Voi vittu nyt sunkaan, pitääkö pahuit on näin sit? Yks tai enemmän. Siellä on kakkonen. Katsotaan sit jos... Calm Bounty. No haetaan semmonen. Bountya vähän. Ennen bossereit. Stoppi. Okei. Kakkonen. Mitä hyvää kakkosta. Mitä hauskaa kakkosta. Siellä olisi kolmonen Garritro False Bounty. Mingling Words. Onko tässä... Otetaan Key of Beginning. Se on se, minkä saa aina mapin alussa. Onkohan nyt vitsi, että täällä on vaan yksi tämmönen vai tulee tässä monta eri karttaa sitten. No, se selvii sitten. Oh boy. No, jätetään toi. Tai monta, 3. Niin sitten jos tulee saman verran kuin yleensä. Mennään suoraan vaan tänne. Okei, 99 tarvitaan. Yksi tasan... Yksi sininen ykkönen. Okei, siellä on ainakin hyvä. Noin, sitten punainen 3. Siellä on. Sitten 99, mitä vaan. Katsotaan, no mulla noit on noin paljon, heitetään niitä. Noin. Tää on taas piiminä, ei halua käyttäjälle. Ostaako 0-10? Ei, okei. Okay. Matti, onko se joku erikoistarkoitus tämmöisessä? Ei oo. Mä itään toinen sulla tasa. Okei. Okay. Okei. Okay. Lark Sene paid the price for disloyalty. Your next Marluxia. In the name of the organization you betrayed, I will annihilate you. Go ahead then, strike. What kind of game is this? You think covering behind Namine will stop me? Think again. Your little mascot can keep your company in the void. Farewell, Marluxia. Oh, I think not. Are you listening, Sora? Huh? Axel is willing to harm Namine just to get at me. Destroy him. Really? Toi on niin... onpas taas niin typerä. Well, Sora. Marluxia made you his puppet after all. Never. After I finish you, he's next. Niinku I get it, mut... Eiks niinku tässä kohtaa, että hei, mitäs mennään hakkaas se tyyppi ensin? Meillä on niinku vähän niinku yhtenä vihollinen. No joo.
Toki näillä ei ole mitään syytä luottaa tähän tyyppiin, vaikka se aikaisemmin vähän avittikin, mutta silti. Ah, okei. Okay. No nyt ehkä ne anjopojat sittenkin. No, katsotaan nyt ensin. Lisensora. We got more in common than you think. I'd rather not fight you. But I do have a reputation to think of. Okei. Okay. Mun on pakko myöntää, etten ymmärrä, mihin hänen kohojen suosio perustuu. Siis mä ymmärrän kyllä mihin. Mut se ei oo gameplay ainakaan. Eikä tarina, eikä mikään tommonen. Se on tasan se, että tää tuli siihen aikaan, kun Disney niinku no 2000-luvun alku, niin ysäri Disney-fanit oli niinku suurimmillaan ja sitten Final Fantasy suosio oli tyyliin suurimmillaan ja yhdistettiin. Se perustuu tasan tarkkaan siihen, eikä mihinkään muuhun. That being said, tässä mä oon tykännyt. Tässä kyseisestä pelistä mä oon tykännyt. Oho. Okei. Okay. Oh, mulla on helat aika vähis. Tästä tommonen kuraka ton. Oh, se karp reikas mun klaudi. Oh no, oh no. No. Meni ihan hukkaan toi ainakin. Väärät kortit siellä. Au. Vittu. Mulle toi yhdistä maankulussa tosi kringeltä. En mä tiedä, mua ei haittaa varmasti se edes. Mua haittaa semmonen. Se on tosi outo yhdistelmä. Mua ei haittaa se. Mut just jälleen kerran se, kun tää tuli, niin mietin ne kymmenen. Siinä 10-vuotiaat, jotka on nähnyt just fanittaa jotain Herkulle se Aladdin leffoja. Ja just pelannut jotain Final Fantasy 7, 8 ja 9. Niin kun ne on niitä koko maailma siihen aikaan ollut. Niin. Tai ehkä puhuu vaan itsestäni, mut. Niinku siltä näkökulmasta kun miettii. Mä nyt aion käyttää tota dekkiä, mitä äsken käytin. Taas on niinku mä mietin Pokemon-logiikkaa. Okei, Pokemon-logiikka on tosi niinku vesityyppi juttu, mutta ehkä Blizzard tai niinku jää juttu toimii tässä, ehkä tää on niinku... Se ei oo Pokemon-logiikkaa, mutta sinne päin. Pokemon-logiikka olisi päin vastoin, mutta... Mut en mä usko, mä menen tällä perusplanilla vaan. Storyhan on ihan suoraa, kun joku on vaan kattonut, kun lapsi leikkii jollain Disney-figuureilla. Ja sit sillä on ollut joku Final Fantasy Cloud-figuuri siinä kanssa ja sitä on katseltu. Koska tämä story on ihan just niin typerä, kun semmonen 10-vuotias tekisikin. Okei. Okay.
Mut siis, mä puhun tästä ykkösen aikaa. Niin typerä kuin story onkin. Mua ei haittaa typerä story, jos gameplay on virittävää. Ykkös, kakkos ei ollut. Tässä tosiaan on ihan tarpeeksi hyvä. No, tommos. Niin tässä ei haittaa typerä storykaan niin paljon. Ah, silloin noin... Ah, perkele. Vittu! Kortit. Kyllä kasi tarvittais. Kyllä he ku... Pitäis nyt osaa laske. No joo, kyllä kasi riittää. Ah, vittu. Oh, no, tuo oli virhe. Okei, nyt tarvitaan... Helaa, pitää... Mennä. Voi vittu. Vittu. Missä kaikki? Siellä. Ah, nopea. Ah, mulla oli toi käytös. Ei se mitään. Ei! Mitä vittu se karppareikas tossa vielä? Se oli vittu käytti sitä jo. Saanko se sit ton pien? Ei. No sain ton pien. Se ei riitä. Kuraga. Ono. Vittu rikkaan. Ah, voi vittu. Vittu. Tää on se tila monta, kun resettää vaan, koska mä en ois nyt sanois se... Mä en ois tokasella palkis. Tokavikasella palkis vielä. Tyhmiä juttuja. Ei se mitään, ehkä tää nyt menee silti vittu. Ehkä tää isompi kortti, se kasi riittääks riitti. Just riitti, ja sieltä. Ei riitti. Niin se on 20 hetkinen. Okei, joo, se riitti jo. Mut pitää olla enemmän. Okei, sinne se siellä palkis sentä. Hessu, mihin sä taas menit? Hop, nolla sieltä. Se toi riittääpäs. Entä nyt jo tommoset? Tarvitsi pelkää siinä vikalla heloilla. Ah. Mm.
No, taas mä en käännyin silloin, menee aukkaan nää. No ei se mitä, ollaan aika niin puolisvälissä tota hela palkki. Ah niin, pienet kort... Se käytetään eliksiri, oh man. Kasi missä? No ei tietenkään. Hyvä. Aku, ukko siis kuu. No mä en enää voi tehdä se Sonic-juttuun lainkaan. Ei oo sopivia kortteja siihen enää. Tää on ihan riittävä hyvä. Tää vika hela palkki tulee olla kyllä tuskaa näillä korta. Ei tääkään tänään kummosia tee, että sielläkin on vissiin huono korttilanne vai? Okei, vika helapalkki ja yleensä vikalla helapalkilla noin bossit alkaa tekee jotain kusista. Oho. Ja mun kortit tosiaan on tota luokkaa, niin... Mulla onko mun pelkästään tää nolla täällä? Oh no. No sillä pärjää kyllä. Jos joku on, niin se on hyvä, että se on nolla. Edes hiili on, niin voi perkele. Hitainta, mutta ei oo vaihtoehtoja. No. Järjetöntä kyllä taas. Niin harrasta kun jokainen bossi menee tähän tilanteeseen. Taas menee... Ei sillä, ei silläkään saatu kortin vaihtaa tuon. Ja se ei edes käy tota spessuusakka. Sillä ei vissiin mitään sovaa korttia, mitä niinku AI haluaa käyttää urata nimenomaan spessuissa, kun sillä ei varmaan siihen sopivaa korttia lainkaan. Se ei käytä noita sen nelosia ja vitosia tuot ylhäältä. Here.
mitään. Ai vitsi, oh, mä menisin rullata pois. Alkaa nyt huono mun tilanne. Ah. Nyt päästään kuuntelemaan tuota vinkuna koko lopputappeluksi. Kävi miten kävi. Sain dotkerollattu. No. Voi pojat, jos tästä vittu selvinnoi, ei selvitty. Tuo perkki tuo elää loppumatsi, mennään tommitteeksi. Katsotaas, haluatko mä tää kortteli jotain erityistä. Nolla kortti ainakin toi, voisi hyvä tähän olla. Alkuun ainakin, jos tuppais niitä. Kenen? Oliko tää D2 on spämmipakka? Tais olla. Mä en oo kyllä päivittänyt sen hetken, mutta en mä kyllä tähän ehkä haluu. Mitäs toimisiko se spämmipakka tähän? En mä tiedä, kyllä mä haluan toi. Toi on parempi kyllä. Mutta esimerkiksi se Cloud on turha tässä kyllä. Se tuntuu sen vaan hajottava aina. Mutta mä voitan Cloudetta aika pois tästä nyt. En mä totakaan ehkä tarvi. Lisällä jotain. Mitä tän taikoja ehkä haluaisinko lisätä? Mega Eater voisi olla kyllä. Kureen takia jees olla mukana. Tässä yksi semmonen mukaan. Se olisiko täällä jotain muuta tämmöstä? Keeps card using slates available for reloading. Hetkinen! Eikö tarkoittaako se, että jos... Että se mun niinku pysyy aina, että mä voin tehdä mun slate. Esimerkiksi se Sonic Dash, mihin toi pakka rakennukin nimenomaan siihen. Sehän on vaan... Jos se on sitä vaan, niin sehän on vaan kuin rikki. Hello? What? Kuulostaa liian hyvältä, oliko sen totta? Mä ehkä ymmärrän jotain väärin siis. Toi olla aika alkuun tuota käyttää. Niinku tarkoitaanko toi, että se niinku breikkaa aina ne? Vai mitä ihmettä? Kuulostaa sekin aika rikkinäistä. Mä en oikein hirveesti näin käyttänyt. Noissa bosseissa mä alkanut miettiä näitä mahdollisuuksia. Copy the enemy card your opponent is using, eh? Onks enemy card ja enemys card eri asia? Tarkoitatko enemy card jotain tiettyä? En tiedä.
toivoisi siinä lopussa olla ihan fine. Jos tullaan taas tuon saman tilanteeseen kuin äsken. Mahtuuko semmonen? Mahtuu just. Mennään täällä. Katsotaan vähän järjestystä vielä. Järjestystä vielä kuitenkin. Katsotaan, se alkaa noilla. Noilla, joo. Haluanko mä hiilit vielä tässä kohtaa? En mä ehkä halua hiilejä tässä kohtaa vielä. Pistetään lisää miakkoja. Nämä miakot vaan ei ole semmosia, näissä ei saa sleittiä. Ei se mitään, pari nollaa siellä on hyvä väli olla. Heitetään sitten tommonen, saadaan spämmittyä lisää miakkoi. Pitäisikö siellä laittaa ennen näitä? Pitäisi jo ennen näitä. Kuitenkin sitten. Sitten tulee pari nollamiakkaa. Se on ihan fine. Oh, upp. Pari tuommoista perusmiakkaa itseasiassa. Hetken, noista tulee 10. Jos mä vähän vaihtelisin, niin mä voisin ottaa... Voin saada täällä vielä yhden semmosen Sonic Dashin. Nää ei kelpaa siihen, mutta mulla on ollut tosta vanhoa jämi... Mun CP on vaan niin pieni, jostain pitäis luopuu. Ja mä oon ihan tyytyväinen tähän muuten, että ehkä mä en alkaa vielä vaihda sitä. Dumpataan näitä loppuun tämmöset vaan. Sitten täällä on hiilejä paljon. Mitään näitä täällä lopussa, niin rivissä kaikki, niin tässä pistetään se noin vielä tonne. Näin päin. Kokeillaan tää. Levelitilanne on. Onko mä lähden leveli, niin vois ottaakin jopa. Next level, uff, ei oteta. Ei oteta, vaikka aika äkkiä nyt loppujen lopuksi niitä tulee, mutta... Ragnarok uusi. Leap into the air and fire a stream of rays. Ai se on se. Mutta tosiaan kun taas tuolla voi olla sitten vielä 9, niin se breikataan joka kerta. Okei. Okay. Käydään nopeuttaa. Tässä oli save-huonehan tässä. Pari huonetta taaksepäin, niin ei tarvitse, jos käy jotain, ei tarvitse pakkaa uudestaan tehdä. Parikymmentä tuntia näyttää toi kello. Toki siitä puuttuu se aika, kun me kerran softresetettiin ja meni tunti, apo tunti varmaan hukkaan siinä, kun mä joudusin grindaa uudestaan semmoisen tietyn kortin, mitä me oltiin jo valmiiksi grindattu silloin vaikka kuinka kauan. Kun ei vaan tullu, RNG ei suosinut. No mennään kohta. Ehkä alkuun heitän sen kortin. Haluanko mä heitä alussa sen kortin? Ehkä mä haluan. Mä spämmin sitä vaan. Ja nollia aina lisää pakkaa, niin sekin on aina ihan tehokas. Tehokas tapa myös. Ja heti vähän etäisyyttä. Ei rikkuva. Eiku hetkinen. Eiku en mä ottanutko se toista, mitä mä suunnittelin. Joo, en mä katsokään vielä mitään. Kuusi, joo pienä, mutta ei mitään tätä. Joo, ei, ihan fine, ihan fine. Okei, se rikko tuon. Here.
Anteeksi. Voi vittu, mä luulen, että sen toisen. Mä luulen, että se teki sen, mikä lähtee ylös alas mennään. No ei mitä. Mennään tämän saman pakan. Toi vaan meni aika huonosti. Mä pähkäilisin alussa kaikkea turhaa muutenkin, niin siinkin meni aika. Miksi ei skip kutskene skip keskustelu nappia, sitä mä en vieläkään voi ymmärtää. Sitä mä en ymmärrä jälleen kerran. Sitä ei oo uusimmassa Pokemoniskaan. Siinä mä ymmärrän sen vielä vähemmän. Tässä mä... Tää on nyt sen verran typerä muutenkin, että tässä mä ymmärrän sen takia, mutta miten se ei oo uusimmassa Pokemoniskaan vieläkään. Vittu skip kutskene nappia. Eli plus 3, no hätä. Vit! Se niinku aloittaa tuolla Fire Boostin, onko se sen vaan aika, kun se tekee vaan näitä taikoja? Et miten tää, okei, nolla olisi voinut. Onks mä jotenkin counteras se halva magic damage? Sen heittää tuo alku. Joo, se tehdään ensi kerran. Okei, ton läpi voi myös pyörähtää. Se vissiin karpreikkas sen sit. Fuck it, tehän noja, no. Quick recovery. Ehkä nyt siellä on sitä enää, mutta... Se keksii vielä nyt taikoa silti. Kai se tekee, jos sillä on sopivia kortteja tulla. Ehkä ei. En tiedä. Okei. Okay. Voisi hiilaa kohti. Mä mietin taas ajoissa tällä kertaa. Teikö taaskaan hassusti. Hetkinen, niin jo mä en oo. Pitää varmaan reloada. Reloada välillä. Ono. Huh. Sitten hesu. Hessu tornado. Hyvä hessu. Kyllä turpaan sitä. Okei, nyt katsotaan, mitä kortteja on. Tommonen. Ja noin. Ei käytä vielä mitään noista. Vittu. Hetkinen. Tääs toi nopea. Vittu. No, oo, ei se mitään, tulee toi käytetty. Vittu.
Päästäänkö viikon helapalkki tämän jälkeen? Päästi. Okei, viimeinen helapalkki. Meillä on aika hyvin kortit kasas pian. Paljon paremmasti näin, kun piti olla viimeksi, kun oltiin tässä tilanteessa. Ei tässä kohtaa piti jo reilua aina koko ajan. Okei, okei. Tän toikin tonne peli. Aku! Hyvä, kiitos Aku. Homma vahingossa laitin, aiku niin se oli toi. Helakorttekin tässä kohtaa ja... Ai ai. Ihan eri tilanne kuin se on viimeksi. Ei ri... Näin osaa laskea. Näin, mulla on semmosia vielä kortteja, joka on kyllä vissiin. 19 pääsen parhaimmilla. 20 pitäisi päästä. Okei, hei tässä peruuttaa noinkin tonne. Toivotaan, että se ei ole tuolla vikalla puolikkaalla helapalkilla on mitään ihmeellisiä temppuja, niin kuin joskus bossit tekee. Toki nämä on yleensä ollut aika... Nämä organisen tappelut, nämä yleensä ei ole semmoiset jippuillut hirveästi. Ne on ollut semmoisia jotain ruudun kokoisia bosseja yleensä, mitkä on tehnyt jotain ihan perseilyä. Semmoisia jotain one hit KO kamehamehaa tai muut vastaavaa. Hiilikään on, mutta... Ai vittu. Toivotaan, että se ei tee mitään hullua. Okei, yksi kortti vaan, oh boy. Oh boy, mutta ei paljon tarvitsi enää hitti. Pitkö taisi kuin nolla? Ei oo. No, kyllä mä varaan täälläkin pärjätä. Varsinko se on kanssa samassa tilanteessa kuin silloin. Venäjät että se alkaa lataamaan ja... Tai toski. Noin. Ei saa chokata. Okei, nyt se lataa. Noin. Vittu se varmaan arvo. Okei, nyt se tekee näitä vikan helapisaran juttuja. No ei, ei kai sentä. No, oh, pari hittiä vielä. Come on. No niin, kiitos, moro. Akselikortti. You're not half bad. Looks like it was worth saving your hide after all. Saving me? What do you mean? En tiedä sitä. Sorry, I'd hate to kill the suspense. Axel! Oh, oh, okay. What?
Mikä toi oli? Oliko se niinku akuhessu joku miakka vai? Vai mitä tapahtuu? Toikin varmaan lukee jossain. Mut what? Okei, aku, hessu, miakka, jo Trinity Limit, okei, joo, saa tämmösen. Mega-isku. Ois taas kantanut joskus kiinnittää huomioon, kun mä muistan, kun mä jopa sain toi joskus, et... Mietin sen nimeä silloin, ja... Oh well, meni jo. Se ei petä. Milläs mä haluun mennä? Jatkaa varmaan tonne suuntaan, juu. Periaatteessa ei tarvitse käyttää korttia, jos mä menen tuolta, tai tarvitse yksi kerran käyttää, mutta tossa on saman verran oikeastaan. Tonne, joo, se on ihan sama. Ihan sama. Yksi tai enempi. Onko mitään sopivaa? Kakkosi ainakin tuolla. Mitä tommonen Moogle? Hello Sonic, mois. Mitäpä kuuluu? Jos tulis jotain kivaa. Hetkinen. Ne onkin uusia. Attack A, Swing Speed C, C-Bergur A. Tää on kyllä iso kenttä tää vikamappi. Eipäs kummosempia. Joo, mutta samaan aikaan tässä ei tarvi niin paljon hakea niitä. Ainakaan vielä, ei toi laajennut tietenkin. Niitä... Muita avainjuttuja. Oot tarvinnut. Että tää on tuntunut semmottia suut normilta. Oblivion, siinä on 6. Pitäisikö tää heittää? Sit kans Pumpkinheadi. Joo, mä mietin myöhemmin. Noita. Itseasiassa mun jonkin verran olisi pointseekin, mut... mä ehkä vielä. Tuli edes tuo kaveri tossa Nintendo Switch. Nice. Uusi Nintendo Switch -omistaja. Mahtavaa, mitäs pelejä sulla on siellä? Siellä on nyt vielä kerkeä, siellä on... Toi Overcooked 2 ilmaisena, jos haluu pelaa vielä. Ainakin tän päivän kärkäs pelaa sitä. Se oli ihan hauska. Tai pitää olla sen Nintendo jäsenys. Jos on se Nintendo jäsenys, heitä ihmeessä friend code jossain kohtaa, jos haluat. Tulossa jossain, niin ei oo vielä tullut. Aivan joo. Mut mitäs? Ei oo vielä mitään pelejä vai? Mut hommat kuitenkin varmaan jotain. Pokemon Sword mukana, okei, okay, nice. Ui vitsi, päästään raidaille. Pokemon Surdi. Onks mitään mitä kiinnostelis hommaa siellä sit myöhemmin? Siellähän on vähän kaiken näköistä. Siellä on jopa se Kingdom Hearts musiikki seikkailupeli. Etkö näin, joo, ton. 3 tai enempi. Hetkinen, siellä on 3 nelosta, laitetaan semmonen. Pokemon Let's Go tulee myös, mut mä en osta sitä Nintendoa sen, että okei. Okay. Joo. Se on vaan, siellä on se... Vielä ensi kuun pelattavana se Mario 3-5 siellä. Se vaatii sen jäsenyyden, sitten ei voi enää ikinä pelata sen jälkeen. Siinä on vaan se. Se on 3-7, laitan semmonen.
se on hiili, minkä sä olit? No joo, meni jo. Hop, hop, hop. Kestävä mylli. Sitten. Tässä nollilla nää muutama. Noin. Aku ois kiva. No mennä näin. No. Korkealta. Noni, nyt on sopiva. Nää on helpommissa spämmiä, kun nää leijuu, niin... Uuh, tulee tommosia, oh no. Näin itseasiassa on hyvä tappaa tuolla. Okei, hei, ne on triplahjassa, me voidaan mistä käyttää. Goofy Tornado. Jesu! Eikö vara riitä, jos ostan sen? Sitten myös ostan jossain kohti Odysseyn 3D Worldia, ehkä Let's Go Zelda-pelää, joo. Ja nyt Zelda-peleissä varsinkin, kun nyt on tää juhlavuosi, niin mä luulen, että tänä vuonna voi tulla julkaisui. En yhtään ihmettele ainakaan, siis mä oon lähes varmainen Wii U:n. HD remake tulee ainakin. Mutta siis nää... Nää. Switchin omatkin, siis Breath of the Wild on ehkä niinku... parempi, ei saa Zelda parempi pelejä, mitä mä oon pelannut, niin se on järjettömän hyvä. Ja Veikkeni on hyvä remake. Ja... hyvin pelejä kyllä. Mulla itse toi 3D World, mulla on se kyllä, mä en oo vielä käynyt pelaamaan, että mä haluan Kingdom Heartsin pois alta ensin. Pitää vaan säästellä, jep. Ja ehkä mieluummin seuraavan kerran haluan PC-loista koot, kun ne tulee Epicin, niin tulee modaamaan. Niin pystyy modaamaan, niin aivan joo. Joo, ne tulee tosiaan sinne, siitä oli juttu. Ehkä joskus tulee taas Epicis ilmaispelinä, kun ne tykkää jouluna jakaa kaikkea jopa vähän isompiakin juttuja väliin, niin ehkä aloittelen sitä, kun ei mulla muutenkaan tietysti pelaa niitä. Niin. Joo. Sonic Blade on kyllä hyvä, joo, ihan siis se rikkoo puolet pelistä. Mutta se on siis... Mä oon puhut siitä usein, mä ajattelin, säkin... Sä varmaan tiesikin siitä jo, mutta... Mutta just mä tykkään siitä, että... Vaikka sit se menee, se on nyt se sama rämpyttämistä, mitä ykkönen ja kakkonen on, mutta toi piti niinku kuitenkin itse vähän keksiä tuolta. Ja sit kun rakentaa pakkasen ympärille, niin se on paljon siistimpää kuin ykkösen ja kakkonen, kun siinä voi pitää vaan rämpyttää. Nyt mä voin rämpyttää, mutta se on sen takia, kun mä näen vähän vaivaa siihen, että mä voin vaan rämpyttää. Ja eikö se ihan kaikki, niinku lentäviä vihollisia ei ihan toimi aina, ja kaikkiin bosseihin se ei oo ihan toiminut aina. Et ei se nyt ihan kopelirikko, mutta melkein. Au. Okei, katsotaan kun nolla tonne valmiin. Noniin. No, toivon en laskeutu. Okei. Kolmas leittiä rikkoo peliin kyllä. Myöks toinen leitti rikkoo peli. No okei, okay, aivan. Joo, mä vähän jossain kohtaa testailin niitä, mutta tää oli ehdottomasti mun lemppari. Niin, mikä vaatii summoneja sun muita, niihin mä en hirveästi käytänyt aikaa. Kun mä niitä vähän kattelen, että okei, vaikka... Cloudin Omnislashia mä oon kyllä kans käytänyt jossain. Nyt mä otin sen pois pakasta, kun äsken mulla on niin pieniä ne kortit, niin toi... Bosseri koko ajan kartbreikkas ne. Ja mä otin ne äsken pois. Niitä mä oon käytänyt aika paljon kans. Ja sit tää just tää akuhessu. Tää Trinity juttu, niin... Se on ollut kans... Mä itse vasta äsken niinku... Käytin sitä vahingossa, muistin se olemassaolo. Se vaikutti kans aika tehokkaalta.
tiedän itse, mitkä kolme silleen kannattaa pitää. Joo, kyllä, kyllä. Ja mulla on takalla kaksi eri pakkaa. Mulla on tää, missä on, minkä perustuu kokonaan tähän Sonic... Sonic Bladen ympärille. Sitten mulla on toinen semmonen rämpytyspakka, missä mä voin vaan hakkaa A-nappia ja pari hiiliä sekaan. Ja sitten yhtä mä testailen vaan. Jos mä huomaan, että joku tietty bossiin olisi joku hyvä tietty korttisysteemi, niin sitten mulla on semmonen siellä. Oho, mä en stannut mun helatilanta. Hups. Kuraga sieltä. Eli tässä toi eliksir. Trenlimit on kyllä hyvä, joo. Se vaan siihen tarvii niitä... Venäjällä niitä sopivia kortteja, mutta se nyt ei sinänsä ongelma, kun nyt ei oikein muuten tuo akuehessa ole käytetty. Ellei sit pakkaa tyhjästä heittää vääkki jotain vikana. Ja mielellään säästää ne just siihen Trinity-limittiin. Aku on siitä hyvä, että se joskus heittää hiiliä, mutta... sun nyt tuntuu vaan juoksemaan aina pois kentältä, kun sille ei ikinä osu. Niin. Mieluummin sit säästäisin Trinity-limittiin. Oho, ups. Ei oo niin tehokas toi. Hetsun morjastaminen. Saku, ei mitään. Mun hessu tuo, mutta ei oo akuja. Ehkä semmosia tulee. Siellä on. Noniin. Mulla on toi eliksiri vaan ykkönen. Se on niinku siis käyttää. Toki voisin yhdistellä muittenkaan. Mä oisin vaan latailla kyllä tässä kohtaa, koska aivan se tässä Kuraga olisi voinut kans heittää. Tässä heitäis Kuraga saman tien. Mä katson, mä en taas katso niitä numeroja tarpeen tarkkaan, mä vaan rämpit. Okei, heitän kuutonne. Noniin. Hoppa, pääkään tänään. 9 tai enemmän. Tai siis, eli siis 9. Mun taisi olla, tossa oli ainakin False Bounty. Mä saisin myös Moogle-huoneeseen, jos mä halusin. Tuolta voi olla hyviä kortteja. Heitetään tähän vielä. Vielä tommonen, tää kolmas Moogle-huone tässä mielestäsi, mut en mä usko, että tässä kohtaa enää niin väliä. Vielä ei tosiaan tuosta vielä tää yläri. Huone tänne, mutta en mä usko. Ykkönen on 8. Mitäs? Outkeeper, attack B plus, double swing, joo. Täytyy mut sen muun täytyy vaan laskea, että mä saan ne semmottiin sopivasti sinne. Itseasiassa mullahan oli... Mähän sain CP:tä jokin aika sitten. Pitää silti jostain kyllä luoppua. Tuo elektri, tuo on hyvä kyllä, mutta se on vaan kun se on perkele ykkönen.
9-0. Mun mielestä 0 voi laittaa myös, jos on 9 ja ylös. Aa, mä itse asiassa jossain vaiheessa testasin. En tuota 9 ylöspäin testannut, mutta silloin kun se on niitä laskevia määriä, niin silloin mä testasin, onko 0-10. Ja silloin se ainakaan ei ollut. Mutta ehkä se on eri tapaus, ehkä se katsoo ne tilanteet eri tavalla. Silloin kun oli 99 huone tuossa hetken aikaa sitten, niin siihen mä kokeilin 0. Siinä toivossa just, että se olisi ollut 10, mutta ei ollut. Joo, ehkä se miettii, ehkä katsoo ne eri tavalla vähän. Joo. No joo, mä en sen täytyy testaa, mä en tiedä, mahtaako tulla enää tuommoista. Tässä kohtaa ei välttämättä tuu. No, se näkee sitten, se näkee sitten. Mä olisin vähän koittanut nostaa näitäkin periaatteessa siinä mielessä, että sitten kun mulla on vähemmän kortteja, voi myös, joo, no ei se nyt niin. Justiinsa, muu kyllä on ihan kiva. No joo, mä en jaksa nyt säätä tumpakaanko. Hävitään kallakin bossia ja sit aletaan näpräsenkaan. Sit aletaan näprää niittenkaan. Mä melkein itseasiassa mulla on muuklapointsit 238. Jääks joku 300 sitten. 500. Sais tommosen punaisen pakaa ainakin. Ei, en nosta vielä mitään. Katsotaan nyt. Pitäisikö nähdä seivaakin nope. Kohta tulee kuitenkin kutsut. Noki, tässä onneksi kuolemassa joutuu aikaisempaan huoneeseen, mutta silti parat käy jotain. Koska seivi huono olisi jossain tossa. On se nyt noin kaukana. Mennään tonne huoneeseen vaan. Mennään tsekkaamaan. So you have destroyed Axel. You have my thanks, Sora. Ai niin mä en katso mitä se Axel-kortti teki. Ah, no joo. Or perhaps I should thank the power of the Keyblade. How I long to make it my own and have the organization at my mercy. Get real, Marluxia. Let Namina go. You cannot win as long as she is in my hands. Namina, erase Sora's memory. But if I do that? Yes. If you uproot the memories you planted, then Sora's heart will collapse and all his memories will be torn asunder. Tästä on aikaa, kun on pelannut tätä. Muistan kyllä hyvin, että mitkä kolmas leittiä laitan, jos voitan. Tai voitanko peli helposti? Kyllä. Sora's heart. Collapse. I'd prefer the Keyblade Master unmarred. But even a riven heart can be rebuilt with time, Sora will yet be my slave. Do it, Namine. Obliterate his memory. No. Sora forgave me, even though I deceived him. I could never break his heart. I don't care what you do to me. I won't hurt Sora. Then you'll pay the price. Do what he says, Namine. Älä nyt läsytä, kun me lyömään sitä. I don't care, erase my memory. Sora, what are you saying? Who am I going to look after if I don't have you? Do it, Namine. Erase my memories, break my heart. I'll still have my promise, I still protect you. Sora. I don't need my memory to take on Marluxia. Yeah, even if Sora forgets, we won't. All we gotta do is remember for him. With everyone else's memories, I can piece my own together again in no time. Ignorant fool, if Namine destroys your memory, you'll be naught but a lifeless shell. Your heart will be unable to feel, to care. Just like that pathetic imitation of Riku. Guess again. Ohoho. It cannot be. Riku. No. Not Riku. Just someone's pet project. But you're an empty shell. You've been stripped of all you had.
What did I ever have? My body and heart are fake. But there's one thing you can't take from me anyway. Even if it is a lie. I will protect Nami. Phantom promise or not, it's my promise. You know your place. You would chain your heart with false memories. Cast your heart's freedom aside. You turn from the truth because your heart is weak. You cannot defeat me. Oh. Okei. Okay. Oh, niin monta hela palkkia. No, paikka. No, mutta vain saa piti säästää sitä. Piti säästää akku. Sitten varmaan tulisi Hesu. Daisy. No, on ollut hyvä. Eli valmiina sen nollan kanssa. Noin. Mitäs näin? Ai vittu se break. No joo. Fuck it. Okei, okay, Hesu. Paikka. Se meni vähän hukkaan, mutta ei se mitään. No, nolla olisi ollut valmiina siinä. Okei. Mitä mun täällä on? Mulla on se Riku. Vittu. Ai mulla on siellä yksi kortti vaan. Okei. Okay. Okei, okay, tää alkoi ihan fine, mut nyt menee vähän keinosta. Oh, liian tuli vaan 19. No, ei se mitä. Ei se mitä. 2-1 sieltä. No vittu, se breikkas sen. Hyvä, saatiin nolla. No, se menee vissiin vaikka tonne. Tässä näin. Missiin se breikkaat mun hiili? Okei, mun kortti on jo. No joo, fine. Täytyy katsoa ehkä noita pakkaa kohta. Luultais hävitän tällä. Niin, sitten ehkä tarkemmin. Saatiin kuitenkin parempia numeroita ne. Semmosia kuitenkin mitä saadaan käyttöön silti siitä huolimatta. Okei. Tää ei tuu pääty hyvin tää matsi. Nolla korttiakin toki. Ehkä pitäisi ottaa tämmösen tappelu enemmän. Ai, ei nyt saada aku Hessu. On tarvitaan miakkaakin. Varotaan, että se ei breikkaa sitä. Se on hirveän korkea numero. Just niin kuin näin. Okei. Tässä muuta vaan se tappaa, koska... Tää ei tuu päätyy hyvin, niin melkein nopeammin vaan, jos mä annan sen tappaa, mutta... Koska... Mun pakkotilanne on tää. Mitä koko... Joo, ei. Tappakoot mut. Sen verran korkeana kortit nyt tää. Breikka ei kaiken niin helposti. Niin. Tää on kyllä vaikea bossi, ellei tosiaan tiedä niitä seittejä ja ei oo mekään elixrei hitosti joo. Joo, huomasin.
Joo, ei tossa vaiheessa huomaa, että ei kantaisi mennä loppuun asti tonkaan. Katsotaas vähän. Kyllä ratan toi ykkönen. Kurkataas nopea. Tiedän tän kyllä tän tunteen, joo. Mut siinä kun tässä onkin siistiä verrattuna jälleen kerran ykkösen ja kakkoseen, niin... Et, tässä on kiva suunnitella vähän, nyt mä näen vähän millainen toi bossi on, niin mä voin alkaa vähän suunnitella, että mitä mun kannattaa tehdä. Toisin kuin ykkös ja kakkos, mä vaan rämpyttäisin jaksaa vähän eri tavalla. Nyt mä voin vähän alkaa suunnitella, että miten mä voisin tehdä toisen. Missäs näissä oli täältä? Katotaas. Mä haluaisin ton korkea ainakin toi. Tästä on tässä ei. Mä en näitä jaksanut hirveemmin käyttää, mutta... Kyllä mä pysyn numero keyblade, toki näitä vois kurkkia vähän. Beast, no nyt näitä. Cloud stop any card, Joo, mä uskon joo, sä nyt oikein yrität tommatti. Ei oo nyt mun kertoo, toi vähän vaikuttaa siltä, mä en halua tietää niitä. Ja toi on vähän tommoista oikein. Mä tiedän, että sä oot pelannut tää ennen. Se on ihan fine, mutta... Anna mun rauhas. Rauhas vaan kattoo. Tää Ragnarokki. Se on Total Warilla noin pieni, se breikkaa sen joka ikinen kerta. Ellei sitten... Liikaa oo käyttänyt, kun ei oikein tarvinnut. Copy the enemy card your opponent is using. Niin joo, tääkin. Mitäs tää nyt tekee? Use cards even while stuck from damage. Kuulostaa ihan hyvältä. No. Card index. Saakin tarkemmin näistä. Lukemaan kyllä silti. Po. Status tän. Mä en tiedä mihin mä olin menossa, mutta... Stun impact.
taas tekeekö se bossiin mitään. Ehkä se tekee. Ja sit siihen joku päälle joku. Mitä mä näet on miettinyt. Mikä olisi tehokkaan. Koska se, siinä on suht, no 2-3. Ei se ole sen korkeampi kuin Sonic Playerikään. Sama itse asiassa. Mut jos sen saisi aika päällä vaan. Mut jos sit jatkaa Sonic Playeri, kun sit se ei, jos se pysyy siis tunnissa, mä en tiedä pysyykö. Jos pysyy, niin saisi rauha silmätkin. Ilman, että se alkaa kikkailemaan. Taikka sit jos kuolee jotain arkanumia siinä kohtaa, kun siinä, jos on tunnissa, niin sit se... Ehkä se toimisi. Pitäis kokeilla. Muutenkin Sonic Blade on vaan, kun sitä saa jatkaa niin perkeleen kauan. En mä tiedä, pitäisikö vitsinä kokeilla. Stun plus Ars. Okei. Okay. Three other cards of the same type. Niin tosuu 20 ja 23 välillä ja... Sitten nää on mikä vaan näitä kortti, kunhan on 1-6. Kokeillaan. Hetkinen. Varmistais vielä. Same type, joo. Et sii unohtaa tuota kohtaa. Kokeillaan. Jos se ei toimi, niin ei se nyt haittaakaan. Okei. Okay. Okei. Okay. Sieltä yksi tommonen. Tommonen. Hetkinen. 16. Tommonen. Noin. Hetkinen, nyt oli eri. Mä pistin vahingossa ton Sonic Play. Piti olla sama. Sama. Ah, tarvitsin kyllä parempia kortteja, enemmän tosi korkeampia kortteja. Mä oon kyllä periaatteessa aloittaa ollaan Kingdom Killkin, mitä väliä siinä kohtaa. Tässä kohtaa toi menee tarpeeksi. Siitä jatkaa sit Sonic Bladelle. 8. Näin. Miks mä nyt kokeilen nyt tätä näin? Niinku tällä pelkästään dumppaa tänne loppuun jotain ihan random kortteja mennä kokeilemaan, että toimiks toi edes sen verta. Edes tunnaantuu, koska jos ei tunnaantu tai ihan turhaa tai rakentaminen ja se, niin. Tässä kohtaa itse mä menen. Sama se pitää vaan kuunnella dialogit uudestaan. No tehdään tässä, tää on samalla vähän rämpäyspakka. Tehdään kortteja, sit parit hiilit sinne loppuun. Jonkun laudin voisi läpäällä heittää sinne. Stoppi ainakaan se toisen bossin, koska tees sen ei kai toiminut. Claude. No eri paikassa. Aivan joo. Itse kun näitä olisi. Ja sit kun toi on vaan ykkönen. No, mega pouss, niin sentään. Mä kuree. Hop. Tässä kohtaa siis... Mä nyt vaan... Alun vaan tehdä jotain järkeviä. Sitten mä testaan loput. Mä heitän loput suht randomisti, niin... Summoittenkinkaan. Nääkin oli kaiken näköisiä, mä en oo hirveästi niitinkään perehtynyt.
Pitäis varmaan. Siellä voi olla joku hyvä kombo. Sitten muutamat hiilit. Kyllä pelkoa, että jos se stopka toimisikin. Ei varmaan toimi. Ei varmaan toimi, mutta kokeillaan silti. Tää on tämmönen, tässä on kaikkea mahdollista. Olisiko joku kolme taikaa? Se lukis varmaan toi jossain, mä testaan mieluummin. Luotas vaan käyttää ne vuorotelle. Tää aero oli kans joku juttu, mitä mä joskus testasinkin, mutta... heitä vaan loput vaan näitä. Ja mennään. Rämpyttää A-nappi oikeeseen Kingdom Hearts-tyyliin. Tois... No näin se on myös CP-recovery kun... mennään yli jo, huhu. Mennään ylittei jo. Rumputaan jotain. Laitetaan aika paljon kylittää. Otetaan näin vaan samansa. Tuossa on tasa 19. Tullut 20. Etäis. Joo, mennään vaan testaan. En usko, että tää on voittaja pakka, mutta haluan lähinnä testaa ne muutamat tietyt jutut. No, miksi ei oo skip-nappia? Läs. Tässä 1.2 Chain of Memories on skippi, niin... Tää ei oo se. Se on myös ruma 3D. En mä oon nyt vaihtaa se. No fine, pitäis saa nyt tää pakkaus taas uudestaan, mut ei kun tulla voittaa nähtiä viimeksi mitä kävi. Mä olin equippaassa. Tämmönen turhautuminen ja tappakoot mut vaan. En tietysti tekis kovan pakan täyteen nolla korttia, mutta sit tarvii vaan niin nolla korttia hommaa. Tappa mut sitten. Kiitos. Kasi. Oh, come on.
Eikö se ole vaan 9? Vittu, mä osaan laskea. Oh god. No, kokonaan se stop kantaa ainakin sit. Okei, strike rate. Se on nyt taas aika huono tämmöisessä tilanteessa, mutta... korkea luku. Okei, stopka sieltä. Se on aika pieni kyllä toi. Ehkä läpäällä menis. Nope. Ei tää on vaan tämmönen. Ei ole mikään spessu juttu. Okei, ei mulla tässä muuttanut olla mitään ihmeellistä. Really? Ja nyt ois akuheessu mikki. Ei mikä mikki. Kuitenkin, joku elää. Oh, otin vahingossa tommosen. No, saamme se kai. Tuntuu, onko mulla Staragrade? Huomaatko nyt yhtään, miksi mä vihan tätä, kun pitää osaa laskea, kun oikein... En! Siis toihan on just hyvä juttu, että pitää vähän keskittyä, mitä tekee peli. Sitä mä just en ymmärrä. Että miten peli, missä ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin rämpittää X:ää, voi olla parempi kuin peli, missä pitää oikein siis katsoa, mitä tekee pelissä. Se on niinku, mitä mä just nimenomaan en ymmärrä. Mä tein tyhmäs, kun mä en laskenut sitä. Se oli mun moka. Se ei oo pelin ongelma. Se oli mun oma moka. Toi on niinku just se, mitä mä en ymmärrä tässä kaikessa. Et miten se on muka parempaa. Peli, joka kannustaa... siihen, että... että pysyy mielenkiintoinen tappelussa, joten pelissä. Hyvä, tappu vihdoin. Okei, stopka. Se taisi ehkä ton... Mä en ole vaan karppareikkas, kun eikö se toimi, mutta eikä se ei toimi sen enemmän. No joo. Testaillaan lisää juttuja. Katsotaan näitä vähän. Cloud stop any attack. Mulla olisi Omnislash, mut sit on myös toi. Tota, Omnislash oli ihan hyvä, kun mä olin sen käytin, mut. Toi Crosslash. Mä en oo kokeillutkaan mielestäni. Mut se, että se kohdistuu yhteen viholliseen, niin se kuulostais hyvältä. Mä siitä testaan, millainen se on. Mitä Crosslash plussa nimenomaan. Tota mä oon käyttänytkin, mut sit tota mä en ottanut kokeillakaan. Voisin sitä testaa. Cloud stop any attack card. Okei. Okay. Kokeillaan spirutta. Clearata. Tää nyt oli ihan paska. Tää oli tämmönen testidekki. Tää voi clearata ihan rauhassa. Voidaan vaikka tehdä sinne etiä alkuun. Hmm?
Any attack cardi. Voitaa vaikka tommosen Kingdom Key. Tai mä tein pitäisikö se heittää sit. Mä itse sen tähän sä tiedät. Noi attackit, et onks ne vaan niinku oma attackinsa vai onks niissä joku multiplier, kun ne yhdistää tommosiin toisiin juttuihin, mut... Mut sillä varrella niiltä on joku multiplier, että ne heitetään joku vähän parempi. Sitten... Sen jälkeen vaikka Sonic Blade pari. Kyllä 6 8 Eli 14. Hetkä nyt 21. 20 tullu. Aika varmistaa. Kaskuti on hyvä. Okei. Kahdeksan. 7. Kyllä. 15. Noin. Etkä nähän pysy samoin. En. Hyvä, joo. Ysi. 15. 21. 9. 15. Nyt tuli samanlainen setti. Hyvä. Olisiko sitten tehty jotain rämpytyssettiä väliä? Mitäs kyllä mä saisin tuot vielä tehtyä ainakin? Ehkä mä, jos mä heitän tähän väliin jotain... Mä voin tehdä toisenkin semmoinen cloud, jos se vaikka toimiikin, niin heitän toinenkin semmoinen. Cloud. Stop. Ja any attack cardi. Mitä tommonen korkea kingdom kiinni? Ei riko välttää niin helposti ainakaan. Käydäs korkkaa mitä muita sieltä. Tuleepa testailla, mä tämän testailla. Mä en usko, että tänään välttämättä menee. Ellei yllätä vahingossa tai superstratsia, mutta en usko, että tänään tulee menemään, mutta tutkitaan erilaisia juttuja nyt. Tää on loppustriimi. Aeroka. Judgment. Ei, multiple attacks. Mites mushu? All enemies in a wide area. Inflict damage and stunning them. Aerokravita summon card. Se, mä en oo varmaan lasketaanko toi Ground Enemiksi, siinä kuitenkin leijailee siinä, mutta... Warpinator. Eliminate the closest enemy. Not always successful. Okei, toi ei vaan voittomiin bosseihin. Toi tekis pakan pelkästään näitä ja ehkä siinä on joku 1% chance. Hold enemies in place. Enemies can still attack. Temporarily confuse enemies so they attack less often. Joo. Niin ja holekin oli. Mut se on vähän kallis. Mega Eater, Mega Elixir. Eikä, ei raski oikein.
Target enemy and all surrounding enemies. Alue, tää voisi olla hyvä, mutta teekin jo kortteja siihen. Toi kuulostaa kyllä niin rikkinäisesti, mutta se ei vaan ei voi toimia bosseihin. Ei siinä olisi mitään järkeä. Plus ei... Onks mulla gravity? En mä tiedä. Tornado ihan ton... stunnin jälleen kerran. Hoilu on kyllä turha. Okei. Okay. Mä en kerran käyttänyt se, mä oon vaan olettanut, että se on hyvä, koska... se käyttää hämmätin Mega Itera ja Mega Elixieri. Mä oon toki olettanut, että sen pitää olla joku supervoimakas. Milloin käyttää se Mega Elixieri silleen, että Relarako teki sepä just... sen takia mä oon olettanut, että se olisi hyvä. Mut mä en oo kertaakaan käyttänyt sitä. Just koska... tässä on... onks mun se Mega Elixieri? Mulla on kyllä niitä muita... ei mulla on Mega Elixieri. Mulla on Elixieri, mutta ei oo Mega Elixieri. Ei mulla se oo kortteja sen käyttöön. Tornoja vois kokeilla. Aerograv... onks mun gravityös? Mä laitan tuo gravity. No ei oo, en mä voi testaa sitä. Pitää heittää näitäkin. Joo, siis tää on mun ainut elixiri, tääkin on toi ykkönen. Niin. Se on vähän kusinen tilanne senkaan. Magic Carde... haltuinko mä Magic Carde äsken tähän dekkiin? On siellä se stoppi. Onks toi ihan vörtti sitä varten? Mut joo, Mega Potioni. Yes. Joo. Tarvitsis ehkä grinda sieltä muuhleltä tai näitä vihreä kortteja kyllä. Meinaa, mut mulla on aika heikko tilanne niitten kanssa. Kun ei oikein silleen tarvitse, on pari hiiliä ja sit on vaan Sonic Bladen nyt sen lävittä kaikesta, niin ei oikein niitä tullut siltä pyydettyykin. Tässä Moogleta ostaa tossa pakkoa, niin se pääsi vähän onkin, ja mä eikö jos grindaa niitä Moogle pointseja. Siis mä en raskin myydäkään mitään. Ai nollakortteja muuten voisi heittää tähän vielä sekaan. Ei se grindannut loppujen lopuksi niin hidasta touhua, kun on löytänyt sen sopivan spotin, mutta... en mä halua siihen mennä välttämättä ihan vielä. Nykyistä joku tämmönen hyvä voisi olla. Revival kuulostaa kans ihan kivalta, mutta... onko se joku pysyvä temppu? Koska jos on, niin se olisi ihan kiva. Jos tuolla aloittaa. Mä en tiedä, mä oon tätäkin käyttänyt. Kokeilla. Hard card from hostile eyes. Tuo on niinku taas semmonen, että mä oon olettanut, että pelataan AI:ta vastaan, että tekeekö se oikeesti yhtään mitään. Ehkä se tekee, ehkä ei, mutta jotenkin mä oon fiilistä. AI kuitenkin kusettaa varsinkin bossi. Tuo periaatteessa Sonic Blade osuu kans selän kautta, mutta ei varmaan vartti kun... ehkä oo, en tiedä. Absorb HP on kans aina. Ehkä mä en tarvi noita enempää kuitenkaan. Mitäs Mushu 29? Mä saisin vielä Mushu Firefire. Saanko Firefire?
katsotaas. Oh, no mä saan huonomman fire. Voin sitäkin testata sit nimittäin. Mitkä nää? 86. Hetkenä. No toi. Eikö se mene yhden ylittää? Vittu. No mä oon periaatteessa ottaa kyllä se 7 pois ja mä voin nollakin siellä, mutta sit jos mä käytän sen tähän tarkoitukseen, niin sit pistää vaikka 5 ja 2 sen sijaan. Ottaa se 7 pois. Sit on tasan 1000. Okei. Okay. Joo, otan taas tämmönen vähän testailupakka. Katsotaas vielä mitä mä tein, mä edes muista enää. Toi oli se joku se leitti, se oli se cross slash vissi. Se on taas aika pieni, et... On se tarkkaa, se on tarkkaa puuhaa, juu. Sit taisi olla Sonic Blade. Sit oli uudestaan se cross slash plussa. Sit oli vihreitä kortteja, sit oli 0000. Sit oli tommosi... Toi musu. Tuolla vielä vikaan, toki on noitten välissä. Ah, joo. Joo, testailu. Mulla on 258. Mä voin kokeilla ottaa tosta tommosen... Mieluummin ehkä... Kyllä mä nyt satasen mieluummista säästä. Se tulee nopeasti, jos mä voin grindaamaan niitä... Huitoa kaikkea mahdollista täältä... Alueelta, niin... Se tulisi suht nopeasti loppuun lopuksi. Mä voisin tehdä silleen... Nyt mä käyn väliin seivaamassa. Ihan vaan siltä varten, ettei käy mitään ihmeellistä. Tää on väärä suunta. Mut, sä katos. Katos. Post. No. Hei, voidaan tästä tääkin saman. Ihan perusvihollisen. Mä eten, no joo. Mä otin vähintään tappaisin kuin perusvihollisen. Joo. No joo. Ei, tässä on se musu. Tässä mulla on se, onks mulla joku toinenkin pitää olla tästä? Ei. Se on viimeisen. Oho! Oi. No joo. Ups. Tuolas. Kiitos. Okei, rämpätään loppuun. Saakeli. Nollat se peli. Ihan niin, se on vielä noin paljon. Ups, siellä oli sama kortti. Sieltä. Tarakon tripla hees, voi juu. Karpreikattiin helposti, kun siellä ei ollut mitään numeroja siinä. Tästä... Se on musuu vähän niinku uudestaan. Saisinko mä käyttää... Tuon. Tällä kertaa osuisikin tää. Okei. Okay. Onko toi semmonen, että se silloin vaikea joo. Toki näitä oli tämmösi sen ensin leijäli, mutta... Siinä toi voi olla yllättävän kusista osuttu. Mutta ehkä jos se osuu, niin se olisi hyvä. En tiedä. No
metsästä kautta. Tuo on ehkä lyhyempi, mutta tulee huidettu samalla näitä. Jos löytyisi Moogle Point se. Okei, tässä on musu näin. Okei. Okay. Täytyy muistaa, että noin tommosia niin perusviollisia kuin ollaan voi. Sen numero on niin pieni, että se ei kyllä ikinä osuisi siihen bossiin. Tarvitsisi olla parempi. Paremmat fireit. Jälkäräi toi. En oo varmaanko vaan niin heikkoja, vaan onko se joku instakill juttu. Mut. Jälkäräi se vaan, ei se bossi voi millään toimi. Aina täällä on boostettu nää numerot niin ilman, koska ei tule mitään järkevää. Oh, rämmätään vaan. Arkanu minusta. Ah, toi hiilat, mutta no ei se mitään. Make sense. Kyllä tämän huomioon, kun varaa ämpöt mennä noin. Pienemmän tonne. Ei ole sopiva. Ei ole mitään sopivaa. Täällä on save. Joo, kello alkaa sen verran. Sen verran, että en mä kyllä enää hirveän kauan pelaa. Oi, Moogle points. Tonnesi. Huh.
Hetkinen, sun oli nyt tykkäs Fireista, että käykö se musu ei välttämättä yhtään mitä näin. Kokeillaan. Ja käännä se läpä. Joo, recover, niin mä ajattelinkin, mut saatiin sille varmistus. Kyllä se ensi kerran menee läpi, sit joo, kyllä se varmaan. Kyllä se varmaan, joo. En mä nyt antanut kunnolla yritystä, että pari tommosta pientä yritystä vähän tutustuttiin siihen ja nyt pitäisi keksiä joku suunnitelma. Kyllä mä luulen, että se ensi kerran varaa sille vähän enemmän aikaa, niin kyllä mä luulen, että se menee. Olin varautunut siihen, että saattaa olla joku bossi, mikä ei välttämättä mene niin helposti. Et olin ihan... Mietsin eka tuohon titleen, että se on kuin finaale läpää, mutta... Sit mä just ajattelin tota, että... Bossi voi olla joku hullu. Hullu tapaus. Dumbo. Vähän toivottu crosslash plus tappaisi niinku tyyli ykköseltä tommoset viholliset. Mä luulen, että mä saatan ditsaa sen kyllä tästä pakasta. Ei oo auta niin ihmeelliseltä. Tää on mun solu. Tää on mun edellä. Tässä on melkein helpoinkin rindata, että juoksee vaan ees taas tässä. Tässä koittaa se tehdä tää loppuun vielä. Koittaa tonne vielä. Ehkä mä divan näen. Ei tätä noitakaan kyllä. Mä sitä mun suukaan varmaan kyllä pidä. On testattu. Yeah.
Se on sitten loppujen lopuksi, jos ei mitään muuta, niin vanha kun on rämpytyspakka ja sinnikkyys, niin siellä se viimeistään mini. Sen milloin ihan pikkasen helaa jälleen, come on, come on, kyllä sen pitää käyttää. Tuntsääkin sen. Genie. Piistele mut. Ha, terve. No, mä kerkeen. Jos olisi saanut toisen tyyppiin, olisiko se sitten? Mä ymmärrän selkään kerät ampun. No, mennään täällä. Täällä vaan si. Here, power.
Level up. Tässä kohtaa me ollaan miettinyt, olisiko HP lisää mennäkään huono idea. CP on kyllä, kyllä mä CP vielä, et... Mutta on vaan ihan törkeä ylilevulointi se on. Muutenkin. Itellä Pokemon Emerald olisi myös aika loppusuoralla. Huomenna sitten kun ei oo pyykkää pestävä, niin voisi sitä grindailua jatkaa. Nimittäin Tate ja Liz pitäisi hoitaa, sit olisi kasisalia liika. Aivan joo. Kyllä, kyllä. Joo, ei siinä paljon enää. Toki siinä on siinä lopussa semmoista story feelingkin toki jonkin verran, mutta ei siinä semmoittiin paljon enää kyllä oo. Tänne sieltä tuli. Tuplamatsi. Liideri. Ei palputus 500. Voitais kerää sinne 500. Ei, ei, ei! Fuck it. Mennään kokeilemaan sitä mushua sitten. Tultiin sen pakanta kuitenkin tänne. Ei oikein voi resettaakaan, kun sitten menisi edellisen saveen. Tää. Ei heitetäkään. Tuo sillä on niin paljon isompia noin. No ei, menee vaan hukkaan. Joo, ehkä mä annan vaan tappaa, mutta... Mennään rämmitystratselle, kunnes kuolla. Nolla kortit on ehkä. Mitäs mulla on tässä aika paljon nolla kortteja? Ollut. Joo. Joo. Antaa sen sille tappaa. Perkele. Olis ollut lähellä, mutta se meni vahingosta ne oven. Siinä olisi 500. 500. 500 olisi mahdollisimman punaisia kortteja, mutta mä kyllä ehkä halusin näitä, nyt kun taas mietin niitä eliksiirejä ja sen muita, niin... Ehkä mä heitän näihin tosiaan. Turhan grindasin 500, mutta mä kyllä tarviin näitä.
kipeästi. Jätän kännisellä tommonenkin. Se ei ollut myörtti. No yks nollakortti ainakin lisää. No joo. Näis karais varmaan grindailla vähän lisää muukalla pointseja. Ja katsotaan, jos saadaan kehittyä joku strategia. Mennään. Se eliksirien puute just, se on ehkä mun ison ongelma tällä hetkellä. Kun mä luulen, että sit vois... Se vähän sitä rämmitystrategiakin toimii tiettyyn pisteeseen asti, mut ilman eliksirejä tai mega-eliksirejä. Se on aika hankalaa. No Sonic Bladekin teki olisi ihan pätevä. Mut sama ongelma. Et kai mä grindalle muukle pistetä ensi kerralla sitten. Milloin sekin on kavo? Mä en ihan varma. Katsotaan just päättää sitä läpi nyt. Pian. Tällä viikolla toivottavasti. En tiedä milloin jatkuu. Onko huomenna? Mulla on vähän se, mä halusin palata Bowser's Fury. Mä tavallaan haluaisin aloittaa sen, kun tää on ohitte. Mut sit samalla mä en tiedä, pitääkö mä putkea tätä parista. No joo, ihan sama, turha mä sitä nyt pähkäällä. Katso mikä fiilis on sitten. Sen mukaan mennään, niinku aina. Joo, kiitos vaan itsellenne. Tässä toi jumitus on tähän kiva. Ei haittaa, koska just tiedän, että se vika on musta eikä pelissä, niin... Niin, se on kiva jumittaa silleen, silloin. Joo. Mä etin kohti, kun hostin, mä sammutin jo, mä oon tullut sen koneen äärelle, niin... Hei, ja kiitos vielä.